keskustelun tovereitani kuluneista 129 laukauksesta. Henkilökuntaa, mutta toisaalta tässä on nyt sellainen tilanne, että kunhan tässä alkaa kiittelemään, kun ne NS-perhesiteet puhuu puolestaan enemmän kuin mitkään kiitokset tavallaan lauteilla. Eli kyynelvirta. Sulla ei ole edes kotia, mihin mennä. Niin. Eikä valita sitten niinku lopun kunniaksi lopun aina meiningillä saattu tappaa asiarumpua. Kiitos vaan ihan äärimmäisen paljon. Kiitos teille, teidän vikahan tää on. Tavallaan vaikka tästä itsellensä paljon saa, niin kyllähän tätä tavallaan teidän takia tehdään. Myöskin. Aina on ansiosta.